No moi! Anna täällä sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Today I am going to react to not one, not two, but 3 singers at once. Tämänkertainen kappale on nimeltään Ti amo così. Ja sen meille esittää nyt Dimash Kudaibergen, Lara Fabian. Ja tästä nimen lausumisesta en ole varma. Minua saa korjata, mutta Aida Garifulina. Let's jump right into it. На льду звезды фигурного катания. На сцене Лара Фабиан, Аида Гарифулина, Димаш Кудайберген. So is that how you pronounce her name? Jäähalli. Prendoti te desiderio di me limpido libero il più forte prendi di me. Onpas meillä lämminsävyinen sopraano täällä. Vau, miten hyvin Dimashin ja Aidan äänten sävyt sopivat yhteen. Upea blendaustyötä kummaltakin laulajalta. Oikeastaan niin samanlaiset sävyt kuin vain tenorilla, jos Dimashia nyt voi tenoriksi kutsua, hänen äänialansa luokittelu on sattuneesta syystä hieman vaikea. Eli tenorilla ja sopraanolla voi tällaisessa laulutyylissä olla. Beautiful clean harmonies. With such similar vibratos as well. Hi Lara. La forza che vibra dentro di te, la mia frenesi. He looks so happy. Di amarti. Dove no dentro te Okei. Lara laulaa suoremmalla, modernimmalla tekniikalla, selkeästi enemmän rintaääntä käyttäen Aidaan verrattuna. Vaikka Lara miksaakin täällä. Hän ei siis laula täydellä kiinteällä rintarekkarilla ja täydellä äänihuulikontaktilla. Raikas tuulahdus tässä sovituksessa kerrassaan. Ja Dimash, mikä kameleontti. Hän vastaa heti stydimmällä. Mäpäs laitan tosta tuon Dimashin aloituksen uudestaan. Hän vastaa heti stydimmällä energialla kuin esimerkiksi alussa Aidan kanssa, muokaten omaa lauluaan muutenkin Laran tyyliin sopivammaksi, esimerkiksi laulaen suoremmin ja mukauttamalla vibraattoaan sopivammaksi Laran kanssa. Isn't he also like a very much of a fanboy of Lara's? How can he keep himself together so well in front of his idol?
respiro io ti cercherò, la sonorità delle tue unità, come poesia, melodia, sei tu vita mia. Stelle vaganti siamo, che bussano nell'oscurità della falsità, voce forte e sincera, maggiore minore esplode perché Wow. in ultimo respiro io ti cercherò, la sonorità delle tue metà. It all flows so beautifully. Here we go. Can we have a higher note? There it is. And it was a long one. Woohoo! Those harmonies. That last high note from Aida, brilliant. Lara's harmony was actually pretty low. Did you catch that? Well, we will go back to that ending in a bit. Hieno suoritus kaikilta kolmelta kerta kaikkiaan, etenkin kylmässä tilassa. Oletan, että jäähalli on viileä paikka, joten painottaisin alkulämmittelyn tärkeyttä laulajille, jotta keho varmasti lämpenee ja ääni saavuttaa tarvittavan elastisuuden. Loppua lukuun ottamatta tämän performanssin ambitus on melko matala, joten laulajat päätyivät käyttämään aika lempeitä sävyjä. Mä odotin kovasti tuota loppuhuipentumaa, jossa tulisi heille enemmän haastetta, ja tulihan se lopulta, ja se oli hieno ja todella palkitseva. Hypätään nyt tuonne loppuhuipentumaan. Sieltä löytyy paljonkin analysoitavaa, mutta keskitytään ensin Aidaan. Aida. Oh, I'm like a minute behind. Here we go. Now. So let's focus on Aida first. Just look at that beautiful, relaxed jaw. Neutral jaw. It's not pushing forward. It's not pushing back. At the same time, her jaw is absolutely locked to sustain the note effortlessly, to keep the note, to hold it. Her stage presence is also extremely confident. If you want to come across as confident on stage, slowing down your movement is usually a good idea. Love the diva hand. Let me see if I can find another example of that actually. There. There, taking her time. So graceful. These clips are so short. I wish they show the singers more. Sorry, skaters. You are absolutely amazing as well, but I'm here for the vocals. Okei, mennäänpä sitten takaisin grande finaaleen. Vikat tehokkaat, hyvin tuetut hapet ja siitä kauniisti yhtä aikaa. Mennään.
Kaikilla erinomainen tuki, happikontrolli, vibraatot eivät huoju. Orkesterin johtaja on laulajien takana. Näkyisiköhän se täällä jossain? Orkesterin johtaja on laulajien takana näyttämässä loppua orkesterille, joten tämä on pitänyt varmaan treenata aika tarkkaan, jotta Dimash, Aida ja Lara osaavat lopettaa yhtäaikaisesti, vaikka orkesteri antaakin siihen myös apua. Sitten mä haluan näyttää sulle täältä tämmöisen stillin. Olisikohan tuo hyvä? Katsotaas. I want to see Dimash's mouth. Okay, here we go. Aidan lauluasennosta jo puhuttiinkin, mutta täällä näkyy, miten hienosti Dimash pyöristää huuliaan. Huulien pyöristys on tavallaan ääntöväylän jatke. Tämä edesauttaa sitä klassista pyöreätä sijoitusta, mitä Dimash käyttää tässä performanssissaan paljon. Mehän jo tiedämme, että Dimash on valtavan monipuolinen laulaja, ja hän on tietoisesti valinnut klassisen lähestymistavan tähän. Hän on valinnut tänne pyöreän lähestymistavan, niin kuin sanoin, ja auttaa myöskin madaltamalla kurkun päätä. Sä näet sen tosta Dimashin kurkusta myös, se joo. Mutta se ei ole myöskään tungettu liian alas. Hänellä on todella hyvä kurkunpään kontrolli. Lara laulaa tässä aika alhaalla, jonka vuoksi hän on valinnut hieman leveämmän vokaalin kannattelemaan sitä soundia, ettei hänen kurkunpäänsä valahda liian alas, ja jotta hänen soundinsa pysyy riittävän keveänä. Helposti, jos me lauletaan matalia nuotteja, niin sitten sitä kurkunpäätä lähdetään painamaan, ja siitä ei tule mitään muuta kuin ongelmia. Jos sä sanot vaikka cozy, jos lähdet painamaan kurkun päätä, se vaikuttaa vireeseen, se vaikuttaa soundiin, se lähtee herkästi pöhisemään helposti. Eri soundit tarvitsevat myös eri mikkitekniikan. Homma kuinka Aida, näkyyköhän se, onko se? Kuinka Aida ja Dimash vievät mikrofonia kauemmaksi selkeästi. Heillä on voimakas klassinen äänenmuodostus, joka perustuu siihen, että sun pitää saada voimakas ääni orkesterin edessä ilman mikrofonia, kun taas Laran modernimpi tyyli vaatii sen, että mikrofonia pidetään lähempänä. This was special. The way these guys complement each other is magical. Absolutely magical. I wouldn't have guessed how well these voices go together, honestly. And this arrangement, it's so carefully thought. The tempo was so flowy. I think I already mentioned this, but it slowed down and sped up at perfect places to make it more dramatic and breathing. Mut mitä sä olit mieltä tästä performanssista ja mun reaktiosta siihen? Tule tuttuun tapaan kommentoimaan tonne alas ja heitä mukaan mulle uusia reaktioehdotuksia. Muista myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanava ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!